Lähdekritiikissä on erittäin tärkeää, että tarkastelemme kirjoittajan tai tekijän taustoja. Tarkastelemme tällä kertaa Johan Beckmania. Wikipedia on hyvä paikka, mistä voi aloittaa. Wikipediassa löytyy tieto monella eri kielellä, toisin sanoen monien eri ihmisten kirjoittama, eli saamme tällä tavalla näkökulman muista maista, mikä on tässä tapauksessa aika kiinnostavaa. Wikipediassa löytyy myös välilehti, keskustelu ja historia. Mitä enemmän keskustelua ja mitä enemmän korjauksia tämä aihe on aiheuttanut, sitä monimutkaisempi tämä aihe on. Voimme tarkastella tässä tapauksessa eestin kielen version. Chrome tarjoaa tässä käännöksen suoraan, mutta jos käytämme toista selainta, voin kopioida tämän tekstin. Avaan translate.google.fin. Tunnistetaan kieli ja valitaan haluamamme kielikäännöksen. Opimme tästä, että Johan Beckman ei ainoastaan kirjoita kyseenalaista tietoa Suomesta, vaan myös muista maista.